Ilves voittomaaliin 2-1. Maalintekijä numero 9 Olli Vainio. Syöttäjät 12 Otto Koivula ja 8 Eemeli Suomi. Ja näin tämänpäiväinen nuorten SM-liigan ratkaiseva välieräottelu Ilves HPK täällä Tampereella on päättynyt siis Ilveksen voittoon 2-1. Ja näin Ilves on siis edennyt tästä välieräparistaan tämän kauden nuorten SM-liigan loppuotteluihin Bluesia vastaan. Ja tämän kauden nuorten SM-liigan loppuottelut, jotka tullaan pelaamaan myöskin paras kolmesta periaatteella, Ilves aloittaa kotiottelulla. Ja ensimmäinen tämän kauden nuorten SM-liigan loppuotteluiden osaottelu Ilves Blues pelataan täällä Tampereella ensi torstaina 31. päivä maaliskuuta alkaen kello 19. Edun Herkku Keidas palkitsee tänään Ilveksen nälkäisimpänä pelaajana Olli Vainion. Ja maalivahtien torjunnat vielä jatkoerästä. HPK Ukko-Pekka Luukkonen 1 torjunta ja Ilves Mikael Saari ei torjuntoja.